Tervetuloa Tuntemattomien kalavesien tulkkien toisen jakson pariin. Ensimmäinen jakso taputeltiin ja siinä nähtiin, miten tiimit ottivat tuntumaa uuteen kilpailuvesistöön. Isoja kaloja nähtiin, mutta samalla aistittiin myös hieman tuskaa johtuen siitä, että tyhjää vettä riittää. Eli on todella tärkeää se, että ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja tehdään vielä oikeita asioita. Kilpailussa pitää 7 tunnin kisa-aikana pyydystää mahdollisimman pitkät 4 ahventa, 2 kuhaa ja 1 hauki. Ja näiden kalojen yhteismitta ratkaisee sen, kenestä kruunataan kilpailun päätteeksi Tuntemattomien kalavesien tulkit vuosimallia 2024. Mutta nyt kello on 11.00 ja saa alkaa onkia. Hypätään siis Team Fishdevilin kyytiin ja mennään kattoo, miten Juuso ja Marko meinaa kisan startata. Sinne nousi veteen, kun saat itse asemoitua. Yksi tietysti, jos ne jälkiviisaan olisi ollut, niin olisi ollut jäänyt siihen sekakalaparven paikalle ankkuriin, tiiäks niinku. No se on, mutta sitä aikaa nyt kumminkin vielä oli. No joo. Saaka liki siinä. Tää on vähän tämmönen, niin kuin voi sanoa, että orpo-olo, kun ei oo sitä liiveä. Se on ihan, siis tää on niinku oikeesti niinku ihan... Olisiko se jo vettä alla 3,5? Niin. Se lähtee nousemaan. Niin nyt se lähtee nousee, ei mennä lähemmäs tulla. Pannaanko hänet siihen? Juu. Oho. Ja kello oli 11. Juu. Ehkä sitten me aloitamme tämän session. Naurattaa toi, kun olisi niin kiva vähän pyöräyttää liven ja katsoa, että missä ne menee, mutta ei tänään. Saatako ropsi? Joo, kyllä sitä sitten jossain kohtaa ehkä löytyy. Toi on jo paljon, kun ne jokunen aika sitten tässä oli. Ja tietää, että siinä nyt kumminkin on jotain. No joo. Spinteili on nyt, että metallirunkoinen lippapyrstönen. Pikkasen tuulee, niin on helppo heittää ja siis kivikkohommissa niin yleensä kesäaikaan niin ollut tosi hyvä että Ihan just samalla lailla kuin nämä perinteiset lipat. Perinteiset lipat. Väri tuli valittua just tasan tarkkaan, kun sattui löytyy pakista eka. Mutta on sitten tietysti, kun on sopivan nahkea on niinku puru, niin se voi olla punainen tai sininen, niin niillä on iso kiero keskenään. Tai sitten tosiaan, jos on joku luomuväri tai neonväri, niin Sama lippa, mutta eri väri. Jos sillä jotain vaikutusta on. Muutama heitto ja ottaa 50 metriä eteenpäin. No vielä ei ainakaan Juuso ja Marko saanut mitään mainittavaa aikaiseksi, mutta tekniikan puuttumisen tuska on käsin kosketeltava. Eli jos ei kukaan ole vielä tähän mennessä tiedostanut, niin kilpailussahan on sääntö, missä live-luotaimet on kielletty ensimmäisen kilpailupuolikkaan aikana. Eli 3,5 tuntia ongitaan niin sanotusti perinteisesti diagonaalityylillä ja sen jälkeen tyyli on vapaa toisen 3,5 tuntia. Mutta nyt onkin hyvä hypätä Saku ja Hannun kyytiin. Team Garmin, olkaa hyvä. Kello alkaa olemaan minuuttia vaille ja sitten alkaa kalastus. Me ollaan nyt valkattu tästä paikka, mistä ainakin ruudun perusteella voitaisiin tuosta ahvenet saada. Tää on aika laaja kyllä tää pläntti tästä. Lähdetään nyt haravoitteen aloittain tästä. Kyllä. Ja paljon on heitettävää tiedossa. Mä lähden ainakin itse
Viitte kovavieheillä spinteilillä liikkeelle. Mä lähden pehmeällä 3 tuumasella ja vähän painavemmalla. Tee vähän katsoa, että millä päällä ne kalat on. Mahdollisimman nopeasti joku käsitys, miten sinne pitäisi tarjota. Että katsotaan sitten mitä tapahtuu, niin sen mukaan aletaan muovaa näitä vieheitäkin. Kyllä, aika pien saa heittää. Otamme. Sitten Hannu. Paljon en pyydä. Ei ois. Sepä tuli vauhdilla. No niin, komia. Viekään piisat. Piiritäs. Se oli kyllä lähellä. Saattaa olla 28. Ei mikään ihan hirveän oppi, jos siihen nähdään meinaan paljon siinä on tavaraa. Joo. Sano vaan, jos ei. Se joutuu koritille kattoo. Nätti kuhanpoikainen. Tuli tuo ahvenenheiton sivuosumana. Pistetään se kasvaa. Otti tommoseen pieneen vestinin sirppi jikiin. No siinä päästiin nyt kattoo sit heti vähän kiihtyvää vauhtia, eli alkoi saman tien Hannulla ja Sakulla tapahtua. Ja mittakuhakin tuli ihan vaivihkaa sillä ettei itsekään meinannut ymmärtää, että siinä mittakuha oli kyseessä, mutta kyllä vain 43 senttiä peli auki. Seuraavana olisikin sitten vuorossa meidän viimeisen 2 kauden voittajat Kalle ja Pekko. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten sällien peli aukeaa. Saa ampua. Sitten aloitellaan. Ei ole kyllä tarkka se. Vähän kääntyy ehkä vene, niin mun mielestä se on siitä vähän oikealle. Aika jännä. Ei aina pois. Onko affe nyt vähän lukolla? Oli tosi lähellä siinä. Joo. Toi kala. Tosi hento. Tosi hento kuiskaus. Pimeässä. Pistäis vähän sinne. Mä annan vähän lippabelää. Aika jännä, että teki ton. Kerran kyllä löi varmaan ahvensia, mutta ei ollut sekään sen tuntunen, että olisi ollut mikään niinku... Onko jätkät tossa niinku ihan jossain penkalla? Vai tuliko siinä joku matala ulos? Siinä voi olla niitä kivikoita, se on aika niinku Rikkonaista. tosi rikkonaista. Ei mitään. Ei tee mitään. Nyt oli hirveä haukitärppivehkeet. Siinä lähti vuolet suut kuukkelit. Vuolet skuukkelit.
Kyllä tuommoisessa muodostelmassa yleensä ottaen olleet ahvenet niin aktivoituu. Mä ajattelin siihen ensimmäisen kerran, kun sitä katsottiin sitä näkymää, niin se oli sen näköinen, että kun siihen heittää lippaperseellä, niin ne hyppää veneeseen semmoiset 3-5. Toisin kävi. Ei ois 3 kyssää. On se just nippanappa. Ja se just 30. No, se on. Siellä on nyt kaikki 3 tiimiä lähtenyt tähän mennessä appura edellä ja aika lailla samalla taktiikalla haetaan joku matala kulma ja ruvetaan kylvää. Kalle ja Pekko sieltä komeasti yhden 30-senttisen sai heti alkuun ja tästä on hyvä lähteä rakentamaan kisaa. Jaha, 11. Nyt voi olla Kivet ylhäällä. Se onkin. Saa suorittaa niin sanotusti. Olisi se tietysti voinut olla valmiiksi täällä joku jigikin kiinni. No vähän kokeillaan tuolla. Patriotin jokeri. Mitä väriä sä laittat? Musta hopea. No kokeilla vähän kultaista. Mikä meillä oli tavoite? Kala olisi kiva. Kala olisi kiva. Ei pysy. Vaelliko kivi? Jotain pieniä kaloja siellä käy nyfläämässä. Ei pysy. Pientä. On todennäköisesti vähän pienempää, mikä yrittää käydä nappaamatta. Ei saa suuhun kunnolla. Joo. Pitäisikö meidän pudottaa tohon välikköön? No katsotaan tässä. Ota vähän ylöspäin tohon noin. Kyllä siinä ainakin jotain saloja näkyy. Joo, tossa alkaa niin jotain yhtyä. Ei liikaa. Ei mennä heti ylitse, kato. Mutta ei tossa montaa. Niin, mutta se, että otetaan sellaisia rauhallisia siirtymiä. Tai niinku pieniä. Jos tässä oli niinku potentiaalisesti salaan. Tällä liian pitkiä matkoja kerralla. Noniin, kala. Hyvä. Ei auki. Puikko auki. Puikko auki. Puikkari. Ei riitä. Ei ihan riitä nyt kortille. Ei ihan riitä kortille, joo. Voi. Ahven seuraavaksi, saman koko. Joo. Mulla on tässä. Team Lawrence Motor Guidekin sai pelin auki, mutta valitettavasti nyt kohdekala ei edustanut ihan sitä haettua. Haukia tuossa vesistössä riittää ja noita pientä haukea erityisesti. Se huomattiin jo koekalastusreissuilla ennen kuin kilpailuvesistö valittiin, mutta on siellä joukossa hienoa ahventakin. Hypätään sitten meidän kansainvälisen tiimin Toni ja Robertsin kyytiin ja mennään katsomaan, minkälaisilla ajatuksilla herrat omaa kisansa käynnistelee. 2 minutes time to go. 2 minutes. Yeah. I think we will start now with I will start with the jig because there is a bit deeper water. We will stand on 9 meters and we will cast a bit shallower, like 6-7 meters. Yeah. And I will use a jig, and Tony I think will use a spinnerbait, which is a bit heavier. Yeah, spin tail. Spin tail, yeah. And we see what happens if the fish will not react. Then we will start to think to do something else. But we will start with that. Yeah. Because that's easier
with the jig in deeper waters. With the spin tail, it's very like you can fish it in deep water and also in shallow water. Yeah. But with jig in shallow water is not really the best. Yeah. We can start, okay, yeah? We can start. What size jig head you started? 10 grams. Okay. Hienoa on nähdä kansainvälistä vertakin lauteilla. Toni nyt on tuttu kasvo, ollut 4. kertaa nyt mukana, mutta Robert on ihan uutta ja ei ole todellakaan mikään turha tekijä, vaan hänellä on kokemusta kilpakalastuksesta ja yleensäkin kalastuksesta ihan valtava määrä. Viime vuonna muun muassa 3. sija Northern Fishing Gamesissa Vanajanvedellä, eli aika monta kovaa päänahkaa herra poimi vierailla mailla, joka on kova suoritus. Näiltäkin sälleiltä voi odottaa oikeasti paljon tänään, mutta mielenkiintoista on nähdä, mihin asti pito riittää. – 30 sekuntia ja sitten alkaa onginta. Ai. Kaikessa kalastuksen ensimmäinen heitto oikeastaan kaikkein tärkein. Et siihen malliin Riekkinen. Kyllä, mä tiedän se. Mihin sä heität? Tuonne punaista mökkiä kohta. Okei. Mihin sä? No suunnilleen sinne se aika lähellä mäki. Joo. Mä heitän vähän pidemmälle kuin Ari. Ei, saa suorittaa. Joo, no niin, ja mulla hälytykset soi. Okei, sulla semmoinen. Otetaan se pois. Ahventa on odotusarvoinen, että siinä on valtavasti semmoista pikkuahventa, mikä ei tule tarpeeksi isoa. Mutta sen takana ehkä siinä on sitten vähän isompaa ahventa. Mutta pelkona on, että se voi olla, että ne onkin myös pikkukuhia. Mun dropshotti, myös mun uittoliike on hieman erilainen. Mulla on vapa tänne ylöspäin, koska mä haluan pitää sitten siimaa mahdollisimman pystysuorassa. Ja Mikko taas, se jikihän on siinä pohjan yläpuolella vähän matka. Ja sitten taas Mikko vetää perinteisellä jikillä taas ehkä vapaa alempana ja ehkä enemmän sitä pohjalinjaa pitkin kalastaa ja enemmän vaakasiimalla, mutta uittotapoja on monia. Ei ole yhtä ainutta oikeeta. Se isojen kalojen parvi ei ollut niin kauhean tiheä siinä. Oli sulla pieni? Mulla on pieni. Ei, mutta siis oli tärppi. Niin. Pieni tärppi, joo. Pieni tärppi oli tässä heti veneen alla. Otetaan ne ahvenet sitten livelle. Oli. Yes. Taitaa olla kuha. Komea ahve. Ei oo vielä haavis. Haavissa. Muuten hyvä. Oi. Aivan semmonen, mikä haet. Jep. Herra Jumala, mikä ahve. Tää on melkein enemmän lyijyä kuin jikiä. Valkoisella, joo. Pistetään se 37 se meni äsken. Eiks niin? Joo, kyllä. Yes. Ilmeisesti. Pistetäänkö tosta? Tosta. Joo. Kato miten jäätävä hieno kala. Aivan punaista talvaa. Siis voit kuvitella, että olisi rapua. Niin. Yes. Kato miten hieno aloitus. Mä laitoin tommosen ylipainavan jikinupin nyt tohon ja valkoisen jikin. Mulla on tapana kalastaa välillä, etenkin kun on lämmintä vettä, niin kuin liian raskaalla jikinupilla. Niin. Joo. Se on välillä, sillä saa haravoitua nopeasti noita paikkoja. Ei se välttämättä ole yhtä tehokasti hitaasti kalastettuna, mutta sillä saa nopeasti käytyä paikalla. Joskus osuu.
pohjilla. Team Daivaa on kyllä mukava seurata. Jaksaa aina hymyilyttää itseäkin ruudun toisella puolella herrojen into lähtee kilpailuun mukaan ja suorittamiseen. Ja kyllä kerta kaikkiaan komea ahven tulikin heti kilpailu alkuun. 37 senttinen on todella hieno kisakala, se on sanottava. Ja hyvä nostaa myös esiin se, eli tämä oli jo toinen tiimi, joka korostaa tämän kilpailun alussa sitä haarukointia. Eli käytetään vähän erilaisia vehkeitä, heitetään vähän eri sektoreita, eri tekniikoita, koska nimenomaan sillä löytyy paljon nopeammin se päivän koodi. Ja tätä kannattaa soveltaa ihan jokaisella omallakin kalareissulla. Kavereiden kanssa lähtee purkaa hommaa sillä, että jokaisella on vähän oma rooli. Tässä on kivikotti kummankin puolella. Aitoiko parkki? Tollakin puolella. Joo. Elikkä saa heittää ihan mihin vaan. Joo. Tai kai sitä muutenkin saa. Heti kun putos veteen kävi täräytti. Joo. Ja ihan siellä kivillä. Täh? Ihan kivillä. Juu. Kokeile pommittaa sitä, mä heitän muutaman tuon. Ei pökin, niin ei pöki. Mitä? Ei pökin, niin ei pöki. Ei edes kurkku. Ei meillä mitään hätää, jos tää rupee näyttää siltä, niin ajetaan rantaa, otetaan sienikori tosta matkaa, lähdetään keräämään sieniä. Se on mukava päivä viettää päivä luonnossa, ei tää nyt sen kummempaa. Se kannattaa niinku isompia ressejä ottaa. Antaisi edes pienen merkin, niin helpottais. Tuossa on isompia kiviä tossa, mihin mä oon muutaman kerran heittänyt, mutta ei siitäkään niin kuin ei... Tarvii olla huonolla purulla, kun kaljukättiä kelpaa. On parempi, kun tuohon ei sano mitään. Fishdevil ei ole vielä peliä auki saanut, mutta Markolle pisteet kalikokatin käytöstä, eli aivan legendaarinen lippa oli siiman päässä. Ei mitään muuta kuin paikkaa vaihtoja seuraa vaan ruutuun. Ja sinne sieneen nyt ei vielä mennä, sinne kerkeisi kisan jälkeenkin Juuso. Vaikka ne kanttikset hyviä onkin. Tässä on kyllä kalaa paikalla, tulee varovaisia täpyjä ja haetaan vähän eri profiilia, omaavia vehkeitä ja erilaista uittoa koitetaan. Ja lähdetään aika äkkiä kyllä haravoimaan tätä aluetta läpi, ettei jumitu tähän ihan kauheaksi aikaa. Jaha, vaikuttais vähän siltä, että ainakin toi ahve, mikä on napsun syvemmässä, niin se ei ainakaan ole purulloansa. Tuossa kuitenkin nähtiin ruudussa sen verta kalaa, että siitä olisi vähän enemmän pitänyt tapahtua kuin muutama pienempi ahve. Ja katsotaan. Kokeillaan heti alkuun mahdollisimman monen tyyppisestä paikasta ja koitetaan mahdollisimman nopeasti saada joku käsitys ja löytää vähän aktiivisempaa kalaa. Varmaan nyt on tuo asetus vähän semmonen, että saa varmaan aika maasutella pohjista. Tuli tosi kova tärppi. On tuo aika makosa. Joo. Makosan pommin kyllä. Maatsuilua. Siinä on se sälänippu ainakin, mikä käy. Ei, äsken oli taas ihan ok. Juu, mutta siinä on lähellä venettä. Juu, siinä on niitä silppuja vähän kauempana. On kyllä huonolla purulla, on nääkin. En oikein lähde laukalle. Kasvo kalan koko. Kaapeli lähti veksi. Aika hiljasta on.
On, mutta odotettavissa alue on iso ja kala oli liikkeessä aika hyvin, mitä tuossa tultiin tunti jälkeen, mitä tässä käytiin, niin kattoon. Pitää mennä vaan ja kalastaa aktiivisesti tätä kulmakuntoa. Kyllä. Vähän oli oletusarjava, että noista näkymistä oltaisiin vähän saatu eri lailla kontaktia, mutta kyllä kun se tavoitetaan se kala, niin alkaa tapahtua. On se kova haaste, kun kala liikkuu jo tunnin aikana noin paljon, mutta Kari hauki hokkasta lainatakseni töitä, eli liikkeessä pitää pysyä kalastajankin. No, se on ihan varma, että nämä meidän 6 tiimiä kyllä tänään tekee sitä työtä ja tekee paljon ja aivan varmasti ahvenetkin sieltä vielä löytyy. Iso. Paljon helpompi kalastaa. Pohjan läheltä. Se on varmaan, kun siirrytään tuon saaren kupeeseen. Tässä 2D. Annetaan muutama heitto tähän vielä. Eri suuntiin. 2D on vähän tyhjää täällä. Joo. Äsken siinä oli kyllä ihan hyvä parvi, mutta tää koittaa etsiä nyt vaan. Joo, tässä sitä oli kuitenkin. Joo. Valannetaan 15 metriä vaikka alaspäin. Joo. Katsotaan sitten taas muutama heitto. Päästä mietiin. Kala. On. Ei. Pieni kuha. Veteen. Ei taida kuule riittää. Se on hiinä jo tässä. Joo, 3,7. Ota mitta nyt kumminkin. Ei oo edes ikivanha laki, mikä on tänne. Joo, kyllä mä sanoin, että 3,7 se olisi. Tai se 40 tai 42 on kyllä. Ne saattoi olla tässä ne paremmat kaiut noita tumppikuhia. Joo. Täytyyhän jonkun ne pienetkin kalat onkin. That's me. Tää on niin, että säkä kyllä nyt vielä päässyt oikein rossailemaan. Mä oon kyllä tommosen hauen, mikä on pienoismalli. Se on vähän speed fishingia. Joo, saa antaa vähän vauhtia. Vesi on niin lämmintä vielä. Kala. Hauki. Iso pieni, ei varmaan kumman. Ei, pieni höpö. Tumppi. Kato. Se on oltava pieni, että voi olla joskus iso. Kyllä siinä ainakin lajikirjo on kohdalla. Haukee, kuhaa, mutta vielä puuttuu ne niin sanotut kisakalat, ahvenet, jota nyt siitä ollaan etsimässä. Vaan jos niitä hetki sitten tuossa nähtiin, niin ei ne kauas on vielä kerennyt. Mitähän mahtaa Roopelle ja Tontsalle kuulua? Okay, so we can see from the side scan the rocky area is now there. Yeah. Pike. Touching. It was touching and Yeah. off. I was saying, I just wanted to say that it's coming after me. Yeah. Yeah. You got? Yeah. Small one. No need that. Oh.
Maybe it is. No. It's close. It's close. We need to take it with the net, yeah? Maybe not, maybe not. I will check it. Yep. It was bigger than you thought. Yeah. But when I saw it... Like yesterday, remember? Yeah. Yeah, it's 29. First fish came up. Yeah. First fish? Yeah. And you could see that when I tried to jig, nothing happened. And then I just started to slowly reel it. And when I started to reel, I could feel that they started to bite a bit. What do you think? We're gonna go? Okay, yes, you said we go. Yeah, because no activity. No activity. Like we want. Yeah. Pretty weird because no bites, from the small one. Yeah, exactly. Yeah. That was really weird. But the next spot where we stop, there was maybe the Sanders, so maybe we're gonna start with the jig. Yeah. And they was a pretty good size also. So. Okay. It's in the start of the bay, yeah. Yeah, I think, but we're gonna try. Yeah, I take out with the big engine. Yeah. Niin se aukesi peli Team NFG:lläkin. 29 senttiä ahventa kortille, 1 on taklattu, 3 tarttis vielä löytää. Kävi. Tosi passiivisella, tulee peräs koko ajan. Mulla lähti äsken tuosta matalemmasta ahven pereen, mutta mä en pystynyt sitä onkin. Kylläpä on vaikeeta. Nyt riittää, ei auki. Ei oo mitään. Ei lähde mitään. Ei sillä ei. Kyllä ei tee mitään. Tässä juuri kun kalastetaan tämmöstä niinku aika matalaa. Kohta mä saan ihan just sieltä mittaa. Matalan kivikon reunoa kalastetaan. Tässä on voimakas täky ja nyt kun me kerittiin reenissä meneen tähän, luodattiin tää ja nähtiin siinä täyn keskellä selkeästi ahvenia. Mutta nyt sitten kun ruvetaan onkiin näitä, vaikka me tiedetään, että ne on tuossa meidän takana, siinä on 5-6 ja hyvän kokoista tuommoista plus 30 ahventa, niin niiden onkiminen ei olekaan siitä sitten niin kumminkaan niin yksinkertaista. Se voi olla, että yksi ahven, mikä siitä tuli ja toinen varma tärppi oli, niin se voi olla hyvin mahdollista, että se muu ahvennippu lähti siitä matkoon mukaan. Ja se on sitten huomattavan vaikea siitä niin kuin saada ongittua. Kyllä tässä tarvii joka kala näköjään niin kuin tarvii kyllä onkia, että oliko hyvä? Mä saan kohta tästä hyvän ahven. Joo. Hetki mennä. Mä odot. Hetki mennä. Huhhuh. Kolahutteleeko? Otetaanko tähän vielä ja nopea toinen ankkuri vähän tonne toiseen päähän, niin katsotaan vielä se. Otetaan parilla heitolla se ja mennään sitten siihen niin kuin oletettuun ahvenen matalan paikkoon. Me oltiin äsken tuo. Joo. Heitäpäs se vastariin siitä. Siinä oli sitä kumminkin sitä kalaa. No mähän heit. Ja sähän pokaa heit. Mähän sen sitä blimpautan sitten.
Se on ihan sama, yleensä onko viikon reeni vai 2 tunnin reeni, niin kun kello lähtee käyntiin, niin kummasti se aika alkaa vaan kulua. Juu, ei auta. Lappu täytyy välttämättä ihan heti. Hei, yhden mä vielä otan tonne ja sitten sitten me mennään... Lähdetään ongelle jo. Juu. Otetaan se, heitetäänkö se iso kivi siitä alta pois? Joo. Ja sitten mennään se matalan salmiin ja sitten ruvetaan vaan... Sitten pitää ruveta rakentoon paikka kerrallaan sitä. Hätä siinä on. Sitä on just sitä ahvenen ruokkuu. Onko riittääkö? Ei. Ei tullut parannuksia siitä uudestakaan ruudusta, mutta tuossa on hyvä huomio tuli Kallelta, mikä toistuu monia kertoja vuodessa kalapaikoilla. Eli se, että kun ahvenet lähtee seuraamaan sitä kalaa, joka on kiinni tai on tärpännyt, niin se voi tuhota hyvän kalapaikan. Et jos moni ihmettelee, että miksi tuolla kaverit välillä kelaa valtavan kovalla kyydillä sen ahvenen kyytiin, kun se on koukun päässä, niin monta kertaa siinä on tavoitteena se, että se vähän vilahtaisi niin kuin kavereiden silmäkulmassa ja se häviää ja se muu pysyisi paikallaan. Team Daiwa sai äsken komian ahvenen. Onkohan niitä siinä samalla nurkilla enemmän? Kävi vähän näpäyttää joku, mutta en tiedä kuinka pieni. Koko ajan käy vähän taitaa olla joku pieni. On noita samanlaisia, mikä mulla joo. oli sitten. Joo. Kala. Haavikala saadaan. Väärä laji. Tätä me vähän pelättiin. Jep. Tätä me vähän pelättiin. Paljon kuhaa 4-2? Joo. Joo, se ei riitä millään. Kyllä se taitaa 4-2 mennä. Joo. No ei se otetaan mitään. siitä kuvaa nyt varmuuden vuoksi. Tämähän on 46 senttimetriä. Vahva etiäinen, että mä vierailen sun jigitaululle. Ei, se on pohja. Pohja, joo. No, nyt on kyllä surkea tapaus. Koska ei viittis mennä pilaamaan sitä kalapaikkaa. Kala. Okei, otetaan se kala sieltä kyllä. Hyvän tuntunen on tääkin, jos ahve on. Kyllä se on meille riittävä. On se ihan riittävän kokoinen, joo. Meillä tämmönen vähän ketterämpi ahvenhaavi käytössä nyt. Ei otettu sitäkään turhaa. Se on nyt 20... Saako 29? 29. Saako? Joo. Karilla ei ole silmämitta ihan vielä taaraantunut, jos 4-6 kuha näyttää alamittaiselta. Että sehän oli varsin soiva NS-suojakala. Ja nätti ahven perään, niin kortilla on jo yli metri kalaa. 112 senttiä kirkas kärkipaikka tässä vaiheessa. Team Fish Devil on sitkeästi pysynyt samalla kalapaikalla. Mielenkiintoista katsoa, lähteekö sinne jossain vaiheessa raitapaitojen suut aukeaa. Erittäin hiljasta. Erittäin hiljasta on. Laji helppous viehättää. Odottaa, että saadaan pytyt päälle. Se on niinku... Nyt tuli ahvenia perässä äsken. Pientä. Kävi tossa repsiin matkaa aika. Varmaan jos ei näitä tästä saada ottaa, niin varmaan tuohon syvemmälle päälle vähän tarvii mennä. Joo. Ja se nyt sitä tavaraa näkyy. Niin, se monesti voi olla joku tietty paikka, niin se on aamulla hyvä, iltapäivällä tyhjä tai toistepäin. Tai niin kuin, ei vaan, kai se vähän joskus on kalalla sekin, että ei kai nekään vissiin aina syö ihan samalla kuin ihmisetkin. Ja vaikka se pitkälti on samassa järvessä, ne syö melkein samaan aikaan, mutta monta kertaa se nyt taas sitten kun vaan viittii tahkota, niin se löytää jostain sen
syövän kalan. Kato, nyt kävi jo Kiki vähän pökkäämässä. Tuo oli aika hentoinen kaveri. Hauentu. Voi vitsin pettymys sukkula. Hyvä Marko. Meidän porukka sanoo, että hyvä Reetta. Niin sanotusti perinteinen sivuosuma. Harmin paikka, väärä laji, mutta aktiviteettia veneessä ja esimerkillinen kalankäsittely Markolta. Eli monta kertaa, jos tarkoituksena on vapauttaa pieni hauki ja otetaan tommonen niin sanottu niskaote, niin ne kiduskannet voi painua sinne sisään. Ja ennen vapautusta on tärkeää katsoa, että kidukset pääsee esteettömästi liikkumaan ja kalan elämä jatkuu positiivisena. Se on tommonen tosi jyrkkä penkka ja siinä hyllyn päällä on ahvenia pikkusen, niin ei kalasteta siitä poikittain sitä, taikka niinku syvän puolelta sinne matalaan sitä penkkaa, vaan kalastetaan poikittain sitä hyllyn päällystä huomattavasti tehokkaampaa kuin se, että se viehe on siinä niin sanotussa kala-alueessa paljon pidempää. Tuossa on vähän eri profiilissa se kala, niin se on kyllä tosi. Kato nyt tätä downia. Siinä ei pysty käsittämään. Joo. Tätä saattoi olla. Joo niin, sitä saattoi olla. Oli niinku sieni. Nyt oli mittakala. No. Oli aika rapea. Joo. Otamme uuden. Perhana kuin irtossa. Hyvä terppi. Toinen. Mitä? Oli hyvä. Ei piisu piimoo. Ei piisaa viekin. 2-1. Älä viitti. 2-5. Katos, mikä sen mitta on ihan piruttas. Olisiko tämäkin 2-5? Tämä kato. Osaa vähän öökalta. Katsotaan nyt, ettei. Ei. 25 mä sanon. Melkein 7. 2,7. Täytyykin vähän mittailla noita useammin. Tää on kyllä mittis. Tässä on tosi pieni hauki. Vähän potkii tuolla. Tää kyllä ahveneksi mä millin. Kyllä vaan meni. Joo, mitä tapahtuu? Onko mies mallissysteemi? Oli muuten vuosisadan haavitus. Oli kyllä ihan. Saatiin ahvenpää auki. 30. Pistetään poika uima. Kolme vielä. Kyllä siellä Team Karminin veneessä nyt ainakin kala-alueella ollaan. Koko ajan tapahtuu ja nätti 30-senttinen mitta-ahven 43-senttisen kuhan kaveriksi edennyt vielä valtavia kaloja on, mutta käytännössä kuitenkin kortilla 73 senttiä.
Jos 27-senttinen kala on silmäpuntarissa 2,5, niin kannattaa olla tarkkana, ettei niitä mitallisia vahingossa lipsu sinne laidan väärälle puolelle. Nyt on hyvä parvi alla. Olis. Niin, siitä niitä on. Otetaan tonne päin, katsotaan. Kyllä niitä tässä on. Jumakauta, kyllä tässä on nyt aika hyvin Tuossa on tommonen pohjan muoto. Neppaappa siihen. Se on kuule nyt semmonen kohta, että se on romut ylös ja huotaamaan. Tai sit painetaan sinne, mistä käytiin kattelemassa. Se on yksi vaihtoehto. Siinä oli paljon tavaraa meinaa. Niin oli. Me voidaan sinne painaa. Vaikka samassa ajaa sinne, kun etsii tästä jotain uutta. Tämä nyt ei näytä olevan mitenkään. On tässäkin kalaa näkynyt, mutta ei se aktiivikalaa ole. Ikävä kyllä. Jaha. Aiju ei nyt antanut. Mä en tiedä mitä mä nyt. Spin tulee vaan räpsimistä. Niillä se on jatkettava. Kyllä kun se aktiivinen kala löytyy, kyllä se sitten räppää. Tavallaan kiinnostaisi vähän kokeilla sitä isoa bugia, mutta en mä taas usko, että se... Tuolla sä pääsit paljon paremmin pohjaan. Niin pääsee, joo. Mä kokeilen nyt ihan luomua tosta Crystal Brownia. Yksi se on kunkin mikä? Pepsin Crystal Brownia tosta. Mennään tuonne pikkukalasta aika nätisti. Joo, hyvän näköinenhän tuo. On tuossa kiveä paljon. Näkyykö siellä kalaparvia? Ei 15 näy. Mutta tässähän niitä oli. Tässä oli oikein reilusti sitä tavaraa. Täällä on hyvännäköistä kivikkoa kyllä. Niin on, mä melkein muutama heiton tässä ei. Joo, hyvä kone alas ja heit. Ei noihinko voi aina ihan sokeasti luottaa. Ei siellä on matalaa tuo. Oi, pieni kala oli kiinni. Kala. Aha. Se oli ei näin. Mutta näinkin voi käydä. Oi. Menköhän sinne suorilta takaisin. Hetken jo luuli, että on vähän parempi. Ei ihan. Tuolla on jotenkin vastaisku kunnossa. Joo. Se on räväkkä. Sattuu ja tapahtuu. Siellä meidän Markku hellittelynimi Möykky otti väärästä päästä lyhyen ahvenen ja tällä kertaa myös väärästä päästä kiinni sen ahvenen. Toi on meinaa monta kertaa tommoset kiviropikot, missä nytkin herrat olivat, niin on semmosia paikkoja, että saattaa välillä kala näkyä ja välillä ei näkyä. Ne osaa mennä kyllä hienosti piiloon. Varsinkin jos siellä on vähänkään isompaa louhetta, niin siellä on hienoja paikkoja ahvenelle. Mennä jemmaa. Ja sieltähän niitä ei silloin luotaimella näe, ne pitää onkia. I think the fish is not so active now because we started really close middle of the day, so maybe they was active at the morning and few hours. They are only resting and afternoon maybe by the game, but I don't know. I make the first one to this side. There was also the rocky area. Yeah. This side. Never know. Was it? Yeah, perch.
Not big one, but perch. Small one. Really small. Baby perch. Baby perch. Small ones also this side. Pike. Pike. This time better. Better pike. Yeah. I think better perch also. Perch, but not big. Perch? Yep. Good one? No. But every cast, something is happening. Catching, so. Yeah. Yep. Good one? Yep. It's a pike. Pike? Yeah, small pike. Don't need net. You take it like that, yeah? Yep. It felt like better perch first. I try to, like now I try to reel in a little slow, that it's not jumping in the air. And I try to go completely on the bottom, scratching the bottom. And I tried already to drop it in the air, but nothing happens. But looks like the fish is not eating at all. Doesn't matter the technique now. Yeah. Toni siinä arveli, että ahvenet on mennyt päiväunille ja kyllä se vähän samalta nyt näyttää aika monella. Eli paljon on närkkimistä ja paljon tulee pienempien ahvenien tapahtumia, mutta noin niin sanotut kookkaammat körmyt pysyy aika hyvin jemmassa ja edes mittakalojakaan ei ole montaa tähän mennessä vielä noussut. Mutta taatusti tulee koodipäivän mittaan jossain vaiheessa muuttumaan. Kisa-aika on kello 18 saakka. Jossain vaiheessa nälkä tulee ahvenella uudestaan. Siellä on Mikolla niin sanotusti kuuma vapa. Eli Mikko vetää siinä hyvin ahventa, niin sehän riittää, että Mikko niin vetää. Mä jätin pohjan ton kalusta, mä joudun rakentaa uuden perukkeen tosta noin. Vie muutaman minuutin. Hyvää kilpailuaikaa, mutta ei voi mitään. Sillä aikaa kun Arje katoo, niin mä pystyn kokeilemaan kaikkea ihan hämärää täällä. Ai kokeilet. Kunhan et pelota niitä kaloja vaan. Kaikki. Tulee päivän pienin kala. Okei. Siis vielä pienempi kuin se, mikä mä sain. Kyllä mä veikkaisin, että mä vein nyt voiton. Okei. Siinä on. Katselen muita veneitä, niin me ollaan isimpää oltu yhdessä ja samassa paikassa. Onko se hyvä vai huono asia? Se, että saattaa olla, muut on saanut kalat kasaan ja on lähtenyt eteenpäin tai sitten niissä on senkään vertaa. Meilläkään nyt ei ole uusi vesistö, vähän aikaa vasta etsitty tästä kaloja, niin meillä on tosi vähän vaihtoehtoja tähän mihinkään liikkuu, mutta pieni tärppi oli siellä taas. Joo. Ahkavi. Olisiko parempi? Nyt on. Oh. Ehkä just mitalinen. Näyttää.
Joo, ahmehan sieltä tulee. Hieno koppa. Vähän tommonen. Tämäkin voidaan ottaa tuulettaa tähän haarin varten. Joo. Tämmöistä voinut ajatella. Nyt siellä oli Baitbank 10 grammasella. Jiki päällä tällä kertaa. Eiköhän toi jää. Noin. Nyt se lähti pois. Aivan upeeta. No joo. Kato se menee 30. Joo, 30. On kyllä kerta kaikkiaan hienoa tekemistä Team Daivalta. Sari ja Mikko on pysynyt samalla alueella, eikä syyttä. 142 senttiä kortilla, nyt jo 3 ahventa ja 1 kuha. Kohta on ahvenkortti täynnä ja päästään keskittyyn sitten puhtaasti kuha- ja hauenpyyntiin tai mahdollisesti ahvenen parantamiseen. Mut mun täytyy antaa tolle Ari Haaville kyllä pienet bonuspisteet, eli ihan selvästi onkikokemuskin näkyy, eli todella pitkävartinen haavi, millä otetaan kalat kyytiokelauksen puolivälistä. Varmistetaan niiden veneeseen saaminen. Hieno vesistä. Hieno vesi. Kyllä vaihtelevuutta piisoo ja on kyllä mukavan näköinen paikka. Toi tykkää, toi on jättöjen fappanut selkäpakkoja. Joo. No viimeksi se leiriytyi siihen selkäpakalle siellä. Siinä on joku 89 palsi, eikö ole tossa? Joo. Palsi eli pakka. Pöydällä korttipakka. Eli palsi. Ei riitä. Eli pakka. Ei riitä vaan tämäkään homma tässä. Mennään tuohon syvän pussin päähän. Täysin erityyppinen paikka. Pussin pää. Periaatteessa niin kuin pää, pussi, pussin pää. Siinä on pussin pää ja pää on vähän pussissa. Ois sitä pitänyt 2-3 pystyä onkiin sitä ekasta paikasta, silti. Mä etin, mulla oli ainakin 2 hyvää. No, 1 mullakin oli siinä semmonen varma. Eli nyt vaihdetaan taktiikkaa, vähän on matalemmasta nyt kokeiltu. Nyt mennään, katso Pekko kiviä. Niin nyt mennään vähän sitten tähän erityyppiseen juttuun. Yritetään löytää tästä selkeästi syvemmästä vedestä niin kuin ahventa. Ja katsotaan mitä me siinä saadaan aikaiseksi. Katsotaan mitä me siinä saadaan aikaiseksi. Tähän tulee tämmönen oikein niin kuin vanhan liiton juotin pää. Tähän täytyy olla oma erillismonttunsa tää. Tuohon tulee tämmönen pieni monttu tohon. Tuo ja ihan pystyseinä nousee tohon kivelle. Otetaanpas tähän oikein niin kuin ei hullumaisesti, mutta jos kyllä mahdollisuus on tästä kala saada. Voitais siitä veivoon sitten hommaa kondiksi. Tuossa kävi 2 Tosi hieno nippu siinä on kala. 2 töpännyt jo. Häh? 2 töpännyt jo. Tärpit oli kyllä todella vaisuja, ei missään nimessä tuntunut ison kalan tärpeiltä. Ne DIs taas näytti ihan niin se on noin hyviä kaloja ne mitkä tossa on, jossa siitä nipusta on ne tärpit. Ne peesaili siihen. Joo, ne tuli perässä. Ainakin jos. Se voi olla hyvä. Kuha. Okei. Okay. Mä veikkaan, että se oli kuha. Kuha. Ei vaan pieni hauki. Pieni kuha.
Se on 4-2. No on se 4-2, joo. Ei sillä ole. 4-3. Häh? 4-3. Käsi Kallella ja Pekollakaan ei ihan niin räväkkä alku ollut kuin viime vuonna, mutta tosi nätti 43-senttinen kuha kilpailujakson päätteeksi nostaa herrat tällä hetkellä jaetulle kakkospaikalle Team Garminin kanssa. Ja itse asiassa molemmilla tiimeillä on täsmälleen samanlaiset kalat, 30-senttiset aavelit ja 43-senttiset kuhat. Tuntemattomien kalavesien tulkkien Uusjärvi tuottaa ainakin alkuun nyt pikkasen haasteita. Kalaa tulee paljon, mutta mitallisten saaminen ei ole helppoa. Eli teema on nyt ollut tällä hetkellä hieman nihkeä. Mutta taatusti tullaan näkemään vielä tämän päivän aikana paljon draamaa, komeita kaloja, hienoja onnistumisia. Tulostilanne 2 jakson jälkeen. Kärjessä Team Daiwa suvereenisesti tuloksella 142 senttimetriä. 3 ahventa, 1 kuha tässä vaiheessa kortilla. Kakkossijaa jakavat Team Garmin ja Team KPF-Aava, molemmilla tulos 73 senttiä. 4. Team Northern Fishing Games 29 senttiä. Ja Team Lawrence Motorguiden ja Team Fish Devilin peli on vielä tässä vaiheessa avaamatta. Vaan mitä tapahtuu tuntemattomien kalavesien tulkkien 3. jaksossa? Kalojen jakautuminen jatkuu, mutta yllätyksiäkin tullaan näkemään. Haasteita, riemua. Kaikkea sitä, mitä kalastus on. Viikon päästä pysykää kanavalla.